ja karkkia. Rahat tänne. Ei minulla ole! Onpas, nyt heti! Oi voi! Oh, Rosko. Janne! No. Tiedätkö mitä? Sulla on paita. Muuten, Niin. kato mitä mä löysin. Mistä sä ton sait? Kössi mulla. Miten? Mistä ton sait? Tuolta? En mä tiennyt, että meillä on tollanenkin. Joo. Miten me tuolta? Lähdetäänkö hankkiin lisää rahaa? No sanon, mä laitan nää näitä on. Ai joo, hupsi nää kulkeet. Mitäköhän sillä kestää? En mä oo siitä varma. No kumminkin se on tein. Kuka se? Varmaan se läpi. Halo? Ok, nähdään metsässä. Moi. No tänään tänne päin. Onko tää sun mielestä aitoa? Se on varma. Käydään kattoo tuolla sisällä. Erik, tää ei oo aito. Nyt ollaan kuusätet. Tapetaan se. Soita sille tyypille. Halo. Tuu siihen asfalttitielle. Joo moi. Kiitos.